Työväenmuseo Verstas on valtakunnallinen työväenhistorian ja sosiaalihistorian erikoismuseo. Me ollaan Tampereen toiseksi suurin museo ja meidän tavoitteena on tarjota pienen ihmisen ja arjen historiaa. Ja ollaan tässä viime vuosina myös tämän teollisen ajan historian ja työväenhistorian lisäksi perehdytty tämmöisten vaihtoehtoliikkeiden ja marginaaliryhmien historiaan. Esimerkiksi meillä oli vammaishistorian näyttely ensimmäinen Suomessa tässä tänä vuonna ja ensi vuonna tulee ensimmäinen seksuaalivähemmistöjen oikeuksista kertova näyttely. Meillä kaikista näkyvin toimintamuoto on nämä yleisölle avoimet näyttelyt. Meillä on pysyvä perusnäyttely, Meidän kaupunki, joka tässä näkyy vähäsen myöskin. Lisäksi meillä on vaihtuvia näyttelyitä. Pyritään aina kevääksi ja syksyksi tekemään uudet näyttelyt. Ja näiden pysyvien ja vaihtuvien näyttelyiden lisäksi meiltä löytyy tekstiiliteollisuusmuseo. Ja Höyrykonemuseossa näkee Suomen suurimman höyrykoneen, joka on ollut Finlaysonin tehtaalla käytössä. Meillä on myös erinäköisiä tapahtumia. Tehdään aina muutaman kerran vuodessa tämmöinen museon oma, yleensä lasten tapahtuma, mutta meillä on myös konferensseja, seminaareja. Osallistutaan esimerkiksi Mahdollisuuksien toriin, sosiaalifoorumiin, työväenkirjallisuuden päivään. Meillä on paljon kaiken näköistä toimintaa täällä. Lisäksi meillä on englanninkielistä ohjelmaa ja esimerkiksi englanninkielisiä ja munkinkielisiä opastuksia on tarjolla. Maahanmuutto on ollut erittäin tärkeää Tampereen teolliselle ja koko Suomen teolliselle historialle, koska koko meidän teollisuus on maahanmuuttajien perustamaa. 1800-luvulla ja vielä 1900-luvun alussa tuotiin ulkomaalaisia osaajia, ulkomaalaista pääomaa, mikä sitten perusti Suomeen tehtaita. Ja kaikki johtoporras, johtajat ja mestarit on ollut ulkomaalaisia tai ulkomaalaistaustaisia. Tampereellahan ei riittänyt kaikkiin näihin tehtaisiin työntekijöitä. Tampere oli hyvin pieni kaupunki. 1800-luvun alussa täällä on ollut noin 1000 henkeä, joten työväkeä tarvii myös hakea muualta. Meille kannattaa tulla ehdottomasti siksi, että meille on ilmainen sisäänpääsy ja vaihtuvien näyttelyiden kautta voi tutustua erinäköisiin teemoihin teollisuudesta, vaihtoehtoliikkeistä, pienen ihmisen elämästä ja arjen historiasta ja monista muista sellaisista asioista, mistä muut museot ei aina välttämättä puhu.